No niin, morjesta vaan YouTubessa, ja huudu täällä jälleen kerran Muminan ihmeellisessä maailmassa. Tosiaankin viime kerralla me tehtiin tää meidän Seppä tänne. Ja mitä tällä kertaa sitten tehtäisiin? Tosiaan tästä on se Seppän alle tehdä se redstonen viritelmä. Vois koittaa sitä nyt, että siellä läpällä. Saisinko mä jotenkin helposti? Tai meneekö aikaa sitä virittää? En mä redstonesta. Täytyy miettiä sitä sitten vähän myöhemmin. Tähän pitäisi tehdä rakennus, mutta... Voisiko tähän tehdä tämän varastorakennuksen seuraavaksi? Ehkä. Mahdollisesti. Juu. Eli nyt kun meillä on jo lattiakin tuossa laitettuna, niin se on helppo sitten alkaa rakentamaan sitä. Blokikin on tuossa ihan vieressä sitten, kun nämä chestit on tuossa, eli katsotaan tuosta vaan heti tuosta vaan nuo puut mukaan, niin aletaan tekemään. Eli aletaan tekemään tohon tolppa. 1, 2, 3, 4, 6 korkeus olisikin sopiva. Eli 1, 2, 4, 5. Ja tonne vielä samalla tavalla. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi. Ja vielä viimeinen. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja noin. Te teillä ton sivu. Noin. Sitten voitaisiin alkaa katsoa noita seiniä tosta. Elikkä... Millaiset seinät? Onko tässä... Parillinen vai pariton määrä blokkia YKK4C8K13. Eli sitten se olisi 6 se käsikohta. Ja sitten 7 siitä onkin sitten toi. Eli sitten tohon, jos mä laitan blokia. Tuonne vähän tosta ja tohon blokkiin. Niin ne menee tollain tasaisesti. Sitten toiselle puolelle samalla lailla. Ja tuohon palikka. No. Sitten siitä 3 päähän. 3, 3, 2. Eli 2. 3, 3. Jep. Ja onko mulla lapiota täällä on? Hienoa. Liikaa kaivetaan vaan. Oho. Se olikin äkäne. Äkänen lapio. Noin. Sitten vielä tähän reunaan samalla lailla kuin tonnekin, eikä? 2. Tota vaikka YKK4 tohon tolppa, YKK4 ja tohon tolppa, ja siihen tulee 2 leviä käsikohta tolle. Eli siihen tulee sitten ovet. Ja toiselle puolelle taas jälleen kerran samalla lailla, eli tuohon ja sitten tosta 2. Ja tosta 2. Noin. Tuolla lailla jaotellaan noi seinät. Sitten aletaan tekemään. Tarvitaan vähän kivitiiliä. Niitä on täällä. Tehdään vähän lisää.
Noista saadaan stäkki. Ei stäkki, kuin 4 stäkkiä. Oli sanomani. Ja sitten vähän syödään tähän väliin. Ja tosiaan, jos joku saa jotain ideaa, mitä mä haluaisin tänne, tai mitä mä tekisin tänne, niin kirjoittakaa sinne kommenteihin toki, niin mä mietin sitten, että teenkö mä semmoisen asian. Mitä ehdotatte? Tosiaan tämän varaston jälkeen pitää vielä alkaa sitten jotain vartijarakennuksia rakentamaan ja tämmöstä. Kaikkea kivaa pientä. Niiden lisäksi. Ei näistä portaita. Ja sitten mä luulen, että mä teen tää semmosen niinku paaluaita tyylisen aidan ympärille tähän paikkaan. Kun mä vähän tiedän, että minkä kokoinen tästä tulee, että paljonko tänne tulee rakennuksia. Niin sen jälkeen sitten. Nyt mä teen tämän vaan tällä tavalla. Hetkinen, missä mulla on hakkua tossa. Aha. Ei. Noin. Mikä tolla lailla. Laitetaan siihen väliin. Sitten koppulustodet. Näin. Tästä. Ja tosiaankin. Mun pitäisi tuosta hokemasta päästä eroon. Mutta se ei ole vielä hirveän hyvin onnistunut. Mutta kyllä mä sen työstän koko aika. Tarvitsee jonkun mun pitää palkata, että joku antaa mulla sähköisku, kun mä sanon sen. Sit saattaisi oppia aika nopeasti. Noin. Sitten vielä tänne. Niin sairaan äkäinen lapio, että klikkaa kerran, niin menee puolimumina. Puolimumina serveriä siinä, kun klikkaa kerran lapiolla. Siinä. Joo, menee oikeppe. Noin. Ja vielä toi viimeinen reuna tuolta. Ja nyt tuleekin jo yö. Hetkinen, miten mä nyt saan noi tonne sitten, tonne alas? Teimme virheen. Ois pitänyt laittaa ne alemmat ensin. No jaa. Kaivetaan ne esiin sitten sieltä. Paikat, mihin meidän pitää laittaa vielä portaita. Siitä nukkumaan! Ja tosiaan porukka vaikutti tykkäävän siitä uudesta tavasta, että mä uppaan vaan noin parikymmenen minuutin videoita, että kun mä viimeksikin kuvasin ne 3 jaksoa, niin viimeinen nyt oli vähän pitempi, se oli 30 minuuttia se osa, mutta... Mutta muuten sitten, ne oli semmosia sopivia parikymmenen minuutin videoita, niin normaalit nämä let's playt mä kyllä pidän vielä ihan tossa perus puolen tunnin 45 minuutin jaksossa, kun jos mä Dark Soulsia tai tämmöstä peliä alkaisin uppaamaan niinku parikymmenen minuutin pätkissä, niin ne olisi kohta puolin niinku semmosia 300 episodin niin let's playtä ja nää. Vaikka siinä kyllä yhtään aikaa menisi enempää sen kuvaamiseen ja tekemiseenkään kuin noitten 30 minuutin, 40 minuutin jaksoja, mutta silti en mä normi pelailu sellainen. Ne on ihan hyvä, vaikka ne on vähän pitempi. Ja sama juttu sen rakentelun kanssa, että jos mä sitä alkaisin pätkimään, niin taas sitten, että jos 3 jaksoa putkeen olisi sama rakennuksen rakentamista, niin sekin taas voisi olla vähän tylsää, niin mieluummin tekee yhden jakson vaan sitten vähän pidemmän.
hetkinen, noi on vielä oikein päin, hieno. Ei ku hetkinen. Miten mä nyt noin... Tuolla ei muuten olisi edes ollut mitään vaikutusta, että mitkä blokit mä tuonne laitan. Ne ei kuitenkaan näy sieltä. No joo. Noin, ja sitten vielä tuohon noin viimeiset portaat. Tähän reunaan. Jee, sitten tuohon väliin me laitetaan cobblestoneja, koska sillä saadaan vähän eri blokkia tuohon väliin, niin ei näytä niin kiviseltä. Laitetaan toisenlaista kiveä, ettei näytä kiviseltä. Wait, what? Noin vaan tuosta noin koko kierros läpi. No, mä en nyt osaa tänäänkään taas laittaa näitä palikoita. Ja mun tuohon pitänyt laittaa, kun siihen tulee ovi. Tuolla oli jossain portaista väärinpäin, mutta mä en välitä. Ei kukaan niitä huomaa. Kukaan ei saa ikinä tietää, että ne on väärin siellä. Meh. Jees. Itse asiassa toi näyttää hyvältä. Olen positiivisesti yllättynyt siitä, millainen tästä tuli. Ja se on harvoin, kun mä oikeasti positiivisesti yllättynyt. Siihen tuli yksi blokki liikaa. Tuolta tuohon. No, taas yksi blokki liikaa. Liian herkkä hiirikäsi. Noin. Tuohon. No, jollakin on laitettu. Tuohon. Tähän nurkkaan. Ja vielä tää reuna ja näin. Eikö vieläkin tämä. Sitten laitetaan joka väliin niin koppulustonet. Joo, sitten lisää portaita. Elikkä tuohon laitetaan sitten portaat oikeeppäin. Ja se on hienoa nyt koittaa laittaa niitä portaita tällä, kun ne on tuolla ylhäällä. Niin mä luulen, että helpoin tapa tehdä se on tehdä tommonen muta torni ja sitten laittaa ne tosta. Noin. Sitten siirrytään seuraavaan kohtaan. Ja noin. Ja sitten siirrytään seuraavaan kohtaan. Ja näin. Näin. Ja sitten. Tehdään näin. Eli nämä keskimmäiset tolpat täältä. Eiku tuolla vielä yksi kohta. Mihinkä ei olla laitettu portaita. Ja jälleen kerran mennyt yksi Minecraft-päivä. Näkyy parikymmentä minuuttia mennyt täyteenkin jo tätä jaksoa. Eli tässä ollaan sitten jo leikelty jossain vaiheessa. Videota. Mulla mä teen tämän sitten tälläin. Sitten mennään nukkuu äkkiä, niin kun nuo creeperit spawnaa. Mutta tosiaan creeperissähän on se ikävä puoli, että ne ei palat auringossa. Ja jos ne spawnaa tuonne, niin ne ei despawnaa. Sitten joudutaan tappaa niitä aina kun sitten koetaan rakentaa. Noin! Ja tosiaan, mulla on kiva tarina tästä kakusta, joka on tässä pöydällä. Elikkä tosiaankin mä kävin tuossa, tosiaankin, Unri Bless. Mä kävin tässä näin hakemassa maitoa ja tekemässä kakun tässä olevassa crafting tableissa, eli se on tässä. No, mä tein sen kakun.
Ja tiedättekö achievement, että cake is a lie, joka tulee portaalista. No, ei mitään. Mä juoksen talon sisälle. Tuossa on kolme creeperia sillä rivissä. Mä juoksen tähän katosilla. Voi vihu. Ne räjäät tätä kaiken tästä. Niin kävi tässä kerran. Säädet tullut rekordi päällä silloin. Oli ihan kiva paniikkihuuta. Mutta tästä opimme lapset. Kakku on valhetta. Joo, noin laittu on leppä. Mikä noin. Ja noin. Tosiaan kun toi haastepikoni niin vaikuttaa tähän, niin sen takia toi on noin nopea. Sairaan nopea ja vielä värikäskin. Stonebrickit on tuolla, eli heitetään noin tuonne talteen. Mun on turha nyt kantaa tässä ympäriinsä. Tehdään parit ovet. Totta kai tuolla saa kolme ovea. Onkaan muuta ovia. Käydään katto. Käydään katton, onko täällä ovia. Ei ollenkaan tuolla. Eikä tuolla. Ei taida olla ovia. Oh, alkaa olla vähän tuon mobluutti chesti tosiaan täynnä. Ja muut mä tulin hakemaan lasia. Lasia mä tulin hakemaan, tai tarkemmin sanottuna lasipaneeleita. Tuokin on lasia. Noin. Ja tuli tässä mieleen, että eihän tää olekaan vielä valmis, kun mä saan tän tehtyä. Onhan meillä vielä kattokin jäljellä. Nahtu kokonaan katto. No mä luulen, että mä en tee mitään turhan hienoa siihen katto. Rykkeleen lasi. Hetki, mä saan se paljon helpommin tolleen. Vau. Tai sitten en. Jop, olko tommonen. Kelpaa mulle. Noin. Ja sitten tällä puolella lasit samalla tavalla. Ensin tuon ylös. Ja sitten tuohon alas. Tää vie samalla lailla, vaikka tuossa onkin toi muta. Kävetään se pois tuosta kohti. Oho, täällä on vähän syvempi kuoppa. Jäi tänne silloin, kun kaivettiin niitä portaita tonne alas. Noin, ja sitten tää reuna vielä täältä. Musta tuntuu, että me tarvitaan lisää paneeleita. Joo, eivät nämä nyt kyllä riitä mihinkään. Noin, ja sitten tehdään muutama lisää, eli tuosta vaan noin. Tää on nyt vaikka stäkki. Katsotaan, stäkki riittäisi tuohon loppuun. Noin. Jääkö yksikään välistä? Ei tainu jäädä. Ja kyllähän tämä stäkki riittää kevyesti. Noin. Vähän erilaisen näköinen rakennus tai varastorakennus, mutta
Mutta. Näyttää tällä hetkellä vähän turha paljon tehdasrakennukselta. Mä luulen, että mä teen vaan tuolla lailla. Sen luisi riittävän. Tällä hetkellä se näyttää vähän semmoiset kuutiolta. Liian kuutiolta. Minecraftin. Mä oon säikäri tota pääkallasia, että onks siinä oikeesti skeletooni. 9 mut nyt elävät. Vaikka keskellä tuli tekkä mun mitään dabakeina, että arvoidattekas mut silti säikäri. Noin.